Ei mitään, tää hymyilyttää. Moikka moi! Moi moi. Täällä Terhi ja Tuija langoilla keskustelemassa syksystä, pimeydestä, työssä jaksamisesta, stressistä ja häiriötekijöistä, joita täällä meidänkin taustoilla tuntuu välillä liikkuvan ja tapahtuvan kummallisia asioita. Mutta moni työelämän asia nousee aika kärkeen ja isoille pistesaldoille tällaisille, mikä meitä stressaa listoille. Ja sieltä muun muassa mainittakoon työn epävarmuus jatkumisesta, taloudelliset muutokset, ylipäätänsä muutokset työelämässä, työajoissa. Ja tästäpä syntyikin ajatus, että jos lähdetään ihan oman kokemuksen ja käytännön esimerkkien kautta, Terhi, miettimään, että mikä meitä työelämässä stressaa tai aiheuttaa sitä niin sanottua epävarmuutta. Joo, tämähän tietysti on aika laajakin alue, mistä voisi niin kuin heitellä esimerkkejä, mutta mä tuosta just tästä, mitä mainitsikin tuosta niin työn jatkuvuudesta, että kun mekin ollaan oltu paljon määräaikaisissa työsuhteissa aikanaansa, niin just se, että pelkästään se, että jatkuuko työt, ja sitten jos hakijoita esimerkiksi niin kuin siihen positioon onkin vähän enemmän, niin sitten jos se on siitä vielä niin kuin omasta työyhteisöstä, niin sitten sekin, että siihen syntyy ehkä se kilpailutilanne sinne niin kuin työyhteisöön. Eli ihan pelkästään siinä on niin kuin paljon tällaisia niin kuin isoja asioita. No sitten se myöskin, että jos puhutaan omista kokemuksista, niin yksi ehkä niin kuin myöskin stressaava aihe on myöskin se, että kun oma esihenkilö vaihtuu. Siihen liittyy sit myöskin niin kuin sopivuudet ja ymmärretäänkö toisiamme ja niin edespäin, että tästäkin on niin kuin kokemusta siitä, että kun ne kemiat ei kerta kaikkiaan vaan niin kuin kohtaa vaikka mäkin, jos ajatellaan, niin mä oon tosi pitkähermonen, että mä yritän mahdollisimman pitkään, että kyllä tämä varmaan niin kuitenkin löytää niin kuin uomansa, mutta jos on tosi erilainen, niin kyllähän ne on oikeasti tosi isoja asioita ja kyllä siinä niin kuin alkaa sitten jo miettiä, että tämä on nyt semmoinen tekijä, että mä en niin kuin siedä tätä enää, että mun täytyy keksiä joku muu ratkaisu. Mutta siinä on ainakin nyt pari, mitä tulee niin kuin heti niin kuin mieleen ja joo, mitä sun tulee mieleen? Se on Mä varmaan mietin lisää itsekin. Joo, kyllä niitä alkaa tulee mieleen vaikka kuinka monta asiaa. Eli varmaan se, että jos lähtee ajattelemaan siitä, että kuinka paljon meillä on luontainen tarve ja halu niin kuin pitää asiat sellaisina kuin ne on. Niin kuin mainitsit tuon johtajan vaihtumisen, sehän on iso asia, mutta sitten myös kuka tahansa tiimistä vaihtuu. Minäkin muistan sellaisen tilanteen, kun on ollut oikeinkin hyvä kollega ja sitten se on jossain kohtaa niin kuin ilmoittanut, että hän on hakenut toista tehtävää, niin on syntynyt sellainen, minäpä lähden sitten ensin, ettei hyvä kaveri karkaa maailmalle. Eli kaikki tällainen siihen työtiimiin liittyvä niin aiheuttaa myös epävarmuutta. Joo, ihan totta. Siis erässä hankkeessa muistan hyvinkin, niin oltiin tehty se parisen vuotta niin kuin tosi tiivistä yhteistyötä kollegan kanssa ja hän kanssa ilmoitti, että hän nyt sitten muuttaakin niin kuin sinne kotiseudulle. Itkeä tirautin, niin koville kävi. Kyllä se Niin käy, koville kun kävi. sinne löytyy Joo. hyvä tiimiläinen, niin on se sitten siellä esimiestasolla tai siinä työparina, niin kyllä se Joo, vaikuttaa. kyllä niillä on iso niin kuin merkitys joo. Jälkeenpäin mietin, että niin kuin, olisi tämä vähän överi, mutta se oli vaan, että se oli muodostunut niin, että oli niin kemiat kohtas ja me saatiin toimimaan meidän työt ja niin kuin, siellä oli niin monta elementtiä sellaista, että mikä toimi, niin jotenkin sitten se, että okei, tämä katoo tästä nyt johonkin ja ketä sitten tulee tilalle ja näin edespäin, niin isoja semmoisia aukkoja teki sitten, kun hän lähti. Kyllä. No tuo herätti sen, että työelämähän se on tämmöinen sosiaalinen konteksti, eli siihen vaikuttaa. Nämä olivat hauskoja esimerkkejä, mutta nostaa myös sit samalla, että jos siellä ei ole niin mukava se työilmapiiri,
tai mitä kaikkea tämän päivänkin työelämästä paljon puhutaan, ja sehän on ihan väistämätön, että millainen se ilmapiiri on, niin se vaikuttaa myös meissä päivittäin siihen meidän työarkeen, mieleen ja sekä sitten jopa kehonkin jaksamiseen. Niin sellaiset asiat luo sitä epävarmuutta, että jos siellä on paljon tämmöistä vaikka negatiivisuutta tai paljon sellaista ikävän puheen tuottamista tai muita väsyttäviä riitoja ja muuta, niin kyllä ne vaikuttaa, vaikka ei olisi itse osallisenakaan näihin tilanteisiin. Mm. Joo, itse asiassa tulee niinku mieleen myöskin esimerkiksi niinku, tällaiset useat sairaslomat esimerkiksi niinku päällekkäin. Nehän on tosi kuormittavia tilanteita ja totta kai sit pyritään siinä niinku saamaan asiat niinku järjestyä, työt järjestyyn, mutta sitten kun se pitkittyy se tilanne, niin kyllähän se sitten on sellainen kanssa, että se aiheuttaa sitä semmoista epävarmuutta, että miten niinku tästä tämä tilanne muuttuu, selviänkö minä näistä töistä, ja myöskin se, että haluanko mä sitten enää jäädä tänne niinku tähän, että jos mikään ei niinku muutu. Niin tämmöinenkin voi olla niinku pelkästään niinku semmoinen. Ja myöskin ehkä sit se, että jos se työkenttä kauheasti muuttuu, sulla voi tulla sitä epävarmuutta siitä, että osaanko mä edes niinku tätä, mitä tämä tuleva tuo. Et ihan sitten tämmöisetkin epävarmuustekijät voi aiheuttaa sitä omasta työstä selviytymiseksi. Nämä on niin. Ja tosiaan se, että kun tämä työelämä on muuttunut niin, että kehitytään koko aika, niin sieltä tulee tosi paljon sitä uutta, niin kyllähän itsekin huomaa sen, että se missä aikaisemmin niin kun on tosi noidesti niin kun kaikki uudet oppinut, niin kyllä se vaan on, että sitten tietyt niin kun asiat niin kun hidastuu, kun tulee keski-ikään, ei se ole niin, puhumattakaan sit siitä, ketä on ehkä sit just jäämässä eläkkeelle, on siinä eroja. Kyllä se täytyy niin kun, sillä tavalla niin kun, ymmärtää, eikä tämä ole mitenkään niin kun ikärasismia, vaan se on ihan niin kun, siis fysiologisesti tutkittu asia, että tietyt asiat vaan hidastuu. Minä mietin lähinnä sellaista, että itsellä muistan nuorena ja uran etenemistä toteuttaneena henkilönä, dynaamisena henkilönä, että aina ihmetteli sitä, että miksi ihmiset sanoo, että tätä on jo kokeiltu ja eikä muuta, mutta sitten siellä syntyy myös se kierto. Eli jossain kohtaa, kun on ollut pitkän työuran itse, niin huomaat, että tätä on jo todellakin kokeiltu ja muuta. Mutta Kyllä, noista epävarmuustekijöistä itsekin olen lanseerannut uusia järjestelmiä ja ohjelmia, tukenut niiden käyttöönotossa ja huomannut, että kyllä se on melkoinen vastustuksen paikka, kun sinne vaikka kuinka tuotaisiin, että no nyt tästä hyvä seuraa, kun tämmöinen ohjelma tulee, niin kyllä siellä aikamoisen myllytyksen sai koko ohjelma, että sitä edustavat ja kannustavat henkilöt. Eli siinä päästään, että se tuo muutoksen, pitää opetella jotain uutta, haluttaisiin pitää se arki pyörivänä ja sellaiset asiat. Ja nythän vauhti on vaan kiihtynyt, kun koko ajan tavallaan halutaan enemmän ja enemmän se teknologiaa hyödyntää, niin sitten se myös tuo sen, että siitä jollain tavalla täytyisi pysyä myös perillä ja käyttää ja näin, niin ei kaikki ei koe sitä niin kiinnostavana. Joo, ja just toi, että kun sitä uutta, siis eikä tarkoita välttämättä, että työpaikalle ehkä niinku tulee joku konkreettinen uusi asia, mutta pitäisi omaksua niinku jotain ihan yleisellä tasolla esimerkiksi niinku vaan, mitä tapahtuu esimerkiksi kentällä, niin jos sä niinku koet, että sä et niinku jotenkin itseksesi pysty siihen, että saisit haltuun sen esimerkiksi, niin sekin saattaa aiheuttaa sen, että okei, että mä varmaan olen niin tyhmä vaan, että enää niin kuin tavallaan hahmota tätä. Itsekin olen niin kuin oikeasti mennyt siihen, että joskus olen koettanut niin kuin tutkia tuolta netin syövereistä jotain niin kuin dataa, ja todetakseni vaan, että nyt mä en, niin kuin, että tämä menee mun niin kuin ylitte. Mutta se, että se on ollut liian isona palasena, tietysti on yrittänyt sen ehkä ottaa pienempinä palasina, se olisi niin kuin ehkä mennytkin eri lailla. Mutta ihan tällaiset niin kuin asiat, että joskus sieltä saattaa tulla niin isoja kokonaisuuksia jostain. No ajatellaan vaikka tekoälyä. Niin kyllähän sekin on, niin kuin, se voi olla tosi iso sellainen niin kuin asia ihmisille, että ei ne edes ymmärrä, että mistä on kyse. Sitten itsekin ajattelin aluksi niin kuin sitä, että onko tämä niin kuin uhka enemmän kuin mahdollisuus.
Et siinä menee niin kuin tavallaan sen mielen kääntymisessäkin niin kuin tosi pitkään, että mitä tämä voi hyödyntää siellä työelämässä esimerkiksi tämä tekoäly. Ja se voi olla hyvä asia, mutta kun sä et ymmärrä, niin silloin se menee sinne niin kuin negatiiviseen laariin. Kyllä, totta kai se näin vaikuttaa. Noista heräsi vielä nämä työn tekemisen tavat. Tuli hauskoja esimerkkejä itselleni mieleen. Eli silloin aikanaan, kun sitten etätyöskentelyyn tuli, kun näitä fyysisiä tapaamisia lähdettiin rajoittamaan ja muuta, ja olin itsekin sellaisessa koulutustilaisuudessa, missä iso osa koulutuksen osallistujista oli sitä vähän tämmöistä raavaamman työn ja kielen käyttävää työntekijää, joille tämmöiset nettipalaverit ei niinkään ollut tuttuja. Ja se oli mielenkiintoista seurattavaa, kun sieltä mikrofonit päällä ja videot auki saavutti vähän rumiakin sanoja saattelemana linjoille ja muuta. Ja siellä kouluttaja sitten yritti tätä porukkaa jotenkin saada pysymään rauhallisena ja asiallisena. Eli se ei ollut myöskään helppoa tämmöinen äärimmäisenkin stressaavaa ja epävarmuutta tuottavaa. Saattoi olla pelkästään tämmöisten videopalaverien käyttöönotto ja erilaisten ohjelmien. Meilläkin silloin siinä aikaisessa organisaatiossa, niin muun muassa muistan, käytiin aika niin kuin jälkikäteen vähän turhankin paljon tällaisia keskusteluja siitä, että mikä videopalaveriohjelma nyt olisi sitten se paras esimerkiksi ottaa käyttöön, niin se oli vain sillä hetkellä tärkeää, ja kun joku osasi jotain käyttää, niin sitten se nostettiin tärkeämmin. Tämä on hyvä ja muut huonoja. Eli kaikenlainen muutos tai se, mikä ei itselle olekaan niin helppoa, niin sehän aiheuttaa sitä epävarmuutta. Joo. Tämä tuli mieleen, että miten asiat niin kuin muuttuu, niin joskus kun piti tällaisia niin kuin ryhmätilaisuuksia ja sitten piti katsoa, että AV-laitteet on kunnossa, että toimiiko tämä mun oikeat johdot ja oikeat koneet, niin kuin nippelit niin kuin yhdistyy, niin että miten se on mennyt niin paljon eteenpäin siitä ajasta. Sitten tultiin murheeseen, että toimiko verkko. Ja just se, että jos piti varmistaa sitä, että jos sä pidit yksin sen sen esityksen, niin onko mulla kukaan backupia, jos tulee hätätilanne. Niin kuin tällaisia niin kuin tavallaan niin kuin ihan siihen työn, niin kuin oikeaan siihen niin kuin asiaan ja työhön ei liittyviä asioita, niistä tuli niin kuin tavallaan epävarmuustekijöitä. Ne saattoi olla niin kuin tosi paljonkin niin kuin, vähän mieltä vaivaavia, että saanko mä tänään sen tekniikan toimimaan, että pääsenkö mä edes alkuun sen asiani kanssa, mitä mä oon koittanut viestittää sinne porukalle. Että tosi paljon niin kuin erilaista sitten ne voi olla ne murheet. Toi on hyvä havainto. Toi on todella hyvä havainto, koska siis ne on myös sellaisia stressaavia tekijöitä. Eli just toi, että ne ei olekaan sitä ydinosaamista, se ei ole se, mitä varten olet siellä langalla, niin sitten sun pitääkin ottaa haltuun joku tällainen. Se on mulle tämmöinen kestostressiaihe, vaikka koulutan paljon, että toimiiko se tekniikka ja pätkiikö yhteys vai mitä tehdään, niin kuin aina vaihtoehto B ja C, jotta muuta, niin aivan turhaa, että sellaiset asiat pitäisi jo olla niin toimivassa. No Joo. mitäs muuta työelämä? Työelämä tarjoaa, siellähän sattuu ja tapahtuu, elämä kulkee mukana koko ajan, niin mikäs työelämään luo sitä epävarmuutta? Mitähän me ei olla vielä mainittu? No mä voisin melkeinpä tuosta, kun saattelinkin sitä, niin nousi juurikin tuo, eli se mitä omassa elämässä tapahtuu, niin sehän vaikuttaa väistämättä. Harva meistä on niin sanotusti niin rautaa, että se mitä tapahtuu sen kaiken muun elämän puolella, niin ei vaikuttaisi meihin sit 8 tuntia päivässä tai mikä se työaika ikinä kenelläkään onkaan. Niin totta kai se vaikuttaa ja myös niihin sairaspoissaoloihin viitattiin sen, että se työtehtävämäärät muuttuu, mutta ne sairaspoissaolot kyllä vaikuttaa myös monella muulla tasolla. Eli ne vaikuttaa siihen työntekijään hyvinkin monella tavalla, luo pelkoa, epävarmuutta, ja onko se että koska pystyy töihin palautumaan, koska se terveys taas kestää, niin esimerkiksi työssä jaksamisenkin puolella, niin jos tällaisia tulee kohdanneeksi tai sattuu työyhteisössä, niin niilläkin on pitkäkestoiset
tämmöiset vaikuttimet. On, ja itse asiassa tuossa tuli niin kuin mieleen just se, että mulla oli samanaikaisesti elämässä sellainen tilanne, että mun määräaikainen työsuhde päättyi, mun äiti kuoli ja sitten mulla oli 2 taaperoikäistä lasta. Siinä esimerkiksi oli jo semmoinen setti, että sitten kun mä lähdin niin kuin hakemaan, tai totta kai siis niin kuin töitä hain koko aika ja aika nopeasti se löytyikin, mutta sitten se, että sulla oli oikeasti niin kuin sitä jaksamista sen kaiken kanssa niin kuin mennä siihen seuraavaan työhön, niin totta kai siis sä parhaasti teit siinä, mutta kyllähän ne kaikki siellä jotenkin varmasti niin kuin näkyi. Kysehän oli enemmän siitä, että miten sä itse niin kuin sen nappulas niin kuin väänsi, että kuitenko mä tsempata täällä töissä ja sitten romahdan kotona tyyppisesti, että niin kuin kummasta mä rupean niin kuin tekemään, tai kumpaa teen vähän säästöliekillä. Mutta siinä on niin kuin hyvä esimerkki siitä, että kuinka ne voi tulla tosiaan sit ihan isona köntsänä, ne vaikuttaa ja ne vaikuttaa pitkään. Sitten varsinkin, että jos on esimerkiksi niitten ne pienet lapset, niin ne tulee, niin kuin, heitä joutuu huomioimaan ihan eri tavalla ja se vie energiaa ja ehkä yöunetkaan ei ole niin kuin ihan niin valtaiset. Eli sieltä tulee jo siis semmoinen niin kuin iso niin kuin pallo sitten, mitä seuraa sua sinne työelämään. Todellakin, ja joskus niistä sitten voimaantuu ja korjaantuu ja joskus ne jää vaikuttamaan sit pidemmäksi aikaa sinne työn tekemiseen. Et itsellä on niin kun ihan samanlainen tarina siellä, että mikä on sit lopulta ajanut niin kun terveyden ja jaksamisenkin sit siihen tilanteeseen, että siitä ei noin vaan korjaannuttukaan, niin siellä on ollut tällaiset samanlaiset tilanteet, ei täsmälleen samanlainen, mutta menetyksiä, niin kuin läheisten menetyksiä ja lapsiarki kotona ja oma terveydentilanne petti, niin sieltä oli vähän vaikea siinä hetkessä sitä jaksamista ammentaa, mutta en myöskään ollut se ihminen, joka olisi kauhean herkästi ja sallivasti sit katsonut sitä, että aijaa, nyt se tuli se väsyminen, vaan sitä yritti viimeiseen saakka sit myös jaksaa ja pitkittää ja hämmentyi myös, että näinkin työstä tykkäävä voi sitten kerta kaikkiaan väsähtää ja Ei pystynytkään kokonaisuuteen. Joo. Ei pystynytkään. Ei Joo. pystynytkään pyörittämään sitä, josko oli koskaan edes mitään sen ajatellut, mutta ne kuului siihen arkeen ja sitten ne vaikutukset tuli myös itselle yllätyksenä. Eli toden totta vaikuttaa aika isostikin se, mitä siellä elämässä on meneillään. Kyllä, ja itse asiassa tuosta tuli mieleen, en minäkään ollut lapanen pystyssä, että nyt mulla on niin kuin vähän tiukkaa. Sitä ei Joo, tapahtunut, ei. vaan tappiin saakka, kunnes Joo, sitten niin alkoi tulla kehollisia oireita. Mutta joo, että nämä on niin kuin, sellaisia, että aina ei edes huomaakaan siinä hetkessä, että nämähän on niin kuin kuormittavia. kyllä, Ne vaatii ehkä vähän sellaista, niin kuin, että päätä ehkä vähän hakkaa seinään hetken aikaa, niin sitten vasta ymmärtää, mikä se tilanne on. Mutta kyllä. tosi hyvä pointti toi just, että se ei kaikki se epävarmuustekijät, nehän ei tule sieltä työstä, vaan ne tulee vähän sitten myöskin sieltä ulkopuolelta. Kyllä. Ja Joo. sit siellä on tavallaan työssä henkilöitä, joilla kaikilla on oma tarina, kaikilla on oma tilanne meneillään ja muuta, niin se luo sitten semmoisen jännän kokonaisuuden sinne. Tai jos mennään jonnekin asiakaspalvelutyöhön, niin sitten siellä asiakkaat tulee niiden omien tilanteidensa kanssa ja mitä kaikkea se voi olla omien väsymyksiensä kanssa. Niin totta kai sekin myös vaikuttaa, että minkälaisten asioiden parissa työskentelee Kyllä. ja muuta. Joo, totta. Se ei paljon itse asiassa vaadi, kun siinä aamusta saattaa lähteä niin kuin työpaikalla jo tulemaan se kuormitustekijät on kovat, että se aamu on mennyt kotona mönkään, taikka sitten, että siellä työpaikalla esimerkiksi just, että on sairastumisia, taikka sitten jos ajatellaan joku vähittäiskauppaa, että joku lasti on tullut vääränä päivänä, taikka sitten jotenkin, että siellä, niin kuin se lähtee niin kuin siitä, se päivä purkautuu, niillä voi olla sitten se päivä menee niin kuin pyörimäksi. Useastihan ne toki niin kuin tasoittuu, ja epävarmuuttakin pitää sietää, mutta että se on niin monennäköistä se, että miten se siellä niin kuin näyttäytyy niin kuin sitten siinä tai niin kuin päivän aikana, oli sitten arjessa tai työssä. Kyllä. Joo.
tämmöistä Joo. maanantai-kappaleista, niin nekin Joo. ovat väistämättä osa sitä työelämää, eli niitäkin sinne sattuu joukkoon ihan varmasti alalla kuin alalla. Kyllä. No mitäs muita työelämän epävarmuustekijöitä, nousisiko vielä, että millaiset tekijät sitä sit ihmisen siihen työhyvinvointiinkin vaikuttaa tai muuta? Hmm. Onko lista Ää, jo ei katettu? ei listaa ei ole tehty. Tämä on varmaan ihan loputon lista, mutta että, et, kyllähän niin kuin siellä just että jos on niin kuin organisaation muutoksia meneillään tai muuta tällaista isompaa, mikä niin kuin sit myöskin tekee sitä. Ja ne on useasti vähän semmoisia pitkäkestoisia, että ne ei niin kuin selviä sillä tavalla, että viikossa menisi ohi, niin sit niistä tulee vähän erilainen niin kuin epävarmuustekijä. Mutta että niin, puhuttiinko me sitten taloudesta jo myöskin, eli se taloudesta myöskin niin kuin, voi kuormittua siitä, että oli sitten vaikka vaihtamassa niin kuin työpaikkaa, taikka sitten, että joutuu ehkä sitten määräaikaisen työsuhteen jälkeen niin kuin hakeutumaan sellaiseen, missä palkka on heikompi, taikka niin kuin nämä kaikki on sellaisia, että puolison rahatilanne niin kuin muuttuu, niin nämä on isoja asioita, mitkä niin kuin sit vaikuttaa kokonaisuutena. Kyllä. Joo. Ja toi on varmaan tuo talous kanssa sellainen, että sinne nivoutuu monta asiaa, koska kyllä meistä varmaan aika moni tavallaan pärjää sen ajatuksen kanssa, että ei olekaan viikkoon töitä ja sitten kaikki jatkuu normaalisti. Mutta sitten kun siellä aletaan ottaa se talousaspekti, että okei, nyt ei tulekaan viikkoon 2, 3, 4 sitä rahapuolta, niin se on varmasti se, mikä siellä sit tosiasiallisesti myös montaa mietityttää enemmänkin kuin se, että saanko mennä tänään sinne töihin ja muuta. Että toki siis työ myös antaa parhaimmillaan paljon ja moni onneksi työpaikalleen tykkää myös mennä. Mutta moni asia myös nivoutuu siihen taloudelliseen tekijään. Joo, kyllä. Joo, puhumatta totta kai siellä omassa perheessä voi olla niin kuin myöskin lasten sairastumisia tai eroasioita. Että nämähän on niin kuin oikeasti tosi isoja, mitkä voi vaikuttaa siihen oman niin kuin, työelämän epävarmuuksiin, mutta ihan koko elämän epävarmuuksiin. Ehkä vielä kuule yhden asian voisin nostaa, että mikä myös sinne työelämään. Tämä on myös semmoinen vähän käsittää ja osuu jo myös vähän muihin aihealueisiinkin, mutta se, että sit jos siellä on näitä muutoksia siellä elämässä tai työelämässä, niin saattaa tulla myös se vastaan, että se työ ei enää ole sitä, mikä antaa itselle. Eli sinne lähtee syntymään sitä työidentiteetin niin kuin muutosta tai syntyy arvomaailman muutosta tai tarve ihan keventää fyysisesti työtehtäviä tai mitä milloinkin. Niin ennen kuin usein ne asiat siinä selkeää, niin se on tosi iso epävarmuustekijä sille, joka nyt sitten yrittää vielä tyhjästä siinä kohtaa ammentaa, että mihinkä tässä tämä tulevaisuus olisikaan menossa. Niin se on hetken pelkkää epävarmuutta, ne hetket yleensä. Joo, kyllä, se on niin totta. Joo. Monia asioita siis liittyy tähän. Kyllä. Joo. Mitä ehkä vaan mitä voisi nivoa niin, että eli paljon on asioita, mitkä aiheuttaa sitä epävarmuutta ja voi olla, että ne on niin kuin sisäisiä, ulkoisia, voi liittyä työelämään tai ei-työelämään. Mutta ehkä tärkein niin kuin siinä on just se, että jotenkin niin kuin tiedostaisi sen, että näin on. Huomaa sen, että näin on. Kyllä. Ja itselle se on se tärkeä havainto se, että miten me ollaan se kokonaisuus ja kyse on meidän elämästä. Ei vain työstä ja vapaa-ajasta, vaan kaikki, mitä siellä tapahtuu kummallakin alueella, niin on kuitenkin sitä meidän elämää. Niin sillä se olisi hyvä, kun se työkin olisi mielekästä, niin sitten se meidän elämä olisi olemassa myös sen työpäivän ja työhetken aikana. Kyllä, todellakin. Joo. Hyvä. Kiitos Tuija taas tästä pohdintahetkestä. Kiitos Terhi. Näillä mennään eteenpäin. Hyvä. Kyllä. Moi moi.